Mitä oot nyt on? Häh? Nyt huuda voimasana. Hevonen. Huuda. Nyt. Nyt. Sä myöhästyit, hei. Tyyppi. Älä viitti heiluttaa sitä kamerakättä, kun tää menee ihan... Tää rupeaa sakkaamaan. Niin, tää sakkaa. Noin. Tommoset pärinät. Tässä on hyvä puoli myös se, että äiti saa tän ilman ääniä. Hei. Mitä sä rupeat tällaisia liikkeitä yhtäkkiä tekee? Häh? Oi. Siinä oli vähän niinku voimasanan tynkää jo. Sillä oli vähän jotain tekemistä sen kanssa. No, sanot sä heippa. Toinen heppa lähti. Heippa. Hei hei. Hyvää matkaa.